Okei. Hyvät naiset ja herrat, täällä olisi tämmöinen pieni haastatteluhetki. Täällä vieressäni istuu Bruno Maximus, joka on juuri julkaissut upean näköisen kirjan. Tämä on 100 hauskinta taulua. Bruno Maximus on siis taiteilija, kuvataiteilija, ja hänellä on jo hyvin pitkä ura. Ja mä haluaisin ehdottomasti niin kuin tässä nyt lähteä kysymään, että mistä tuli idea tällaisen kirjan tekemiseen, jossa on 100 hauskinta taulua? Itse asiassa idea tuli jo tuossa 2000-luvun alkupuolella Sinikka Salokorvalta, kuka oli tämmöinen joulupukki-ekspertti ja hän on tehnyt valtavasti kirjan joulupukista. Ja hän kertoi, että Bruno, sun pitäisi joskus tehdä semmoinen kirja, missä kerrot, niin kuin, mitä näissä taulussa tapahtuu. Ja monta kertaa, kun mulla oli näyttelyitä, niin ihmiset kysyivät, missä Bruno, että hän voisi kertoa, että mitä tässä taulussa tapahtuu. Ja sitten kysyttiin tämmöisiä erillisiä kertomuksia. Ja mä ajattelin, että joskus mä teen sitten tämmöisen kirjan, että tämmöisiä pieniä esitteitä on. Mutta ensimmäinen, mihin on koottu 30 vuoden ajalta yli 100 maalausta. Eli kaikkiaan tässä on itse asiassa niin kuin löydettävissä 117, itse asiassa 118 maalausta ja noin 110 kuvailua. Wow. Joo, jos te tunnette Brunon taidetta, niin tiedätte, että siellä on paljon mielenkiintoisia tällaisia kertomuksia, ehkä vähän mystisiäkin tarinoita, joita on sit kiva kuulla tai tosiaan lukea, että mitä niissä tauluissa tapahtuu. Mistä nämä kaikki tarinat syntyy näihin tauluihin? Mä jossain vaiheessa tiedän, että kutsuit taidetta hypnorealismiksi. Vieläkö tämä on hypnorealismia ja mistä nämä tarinat syntyy? Kyllä tämä ehdottomasti on hypnorealismia, eli tämmöistä unimaista positiivisuutta, värikkyyttä. Tarinat on tullut aika paljon matkoilla, missä mä olen esimerkiksi asunut muun muassa Australiassa, Etelä-Amerikassa, Englannissa eri puolilla maailmaa. Ja mä olen seurannut hirveän paljon ihmisiä ja tämmöisiä kommelluksia ja hauskoja tilanteita. Ja sitten mä olen halunnut tuoda ihmiset tämmöisiä maalauksia, missä tapahtuu jotain hassua. Mun mielestä maailma kaipaa hassuutta. Onko näin? Mä muistan, että joskus olet maininnut, että myös näitä syntyy tavallaan sellaisessa unen valvetilassa tai unissakin näitä ideoita ja ajatuksia näihin tauluihin. Vieläkö on näin? Kyllä, itse asiassa niin kuin sattuu aika usein. Että itse asiassa niin kuin alkuviikosta mä keskustelin Rembrandtin kanssa unissani justiin. Olikohan se tiistai-ilta. Ja toissa iltana sitten taas Vesa-Matti Loirin kanssa silleen, niin kuin puhuttiin jotain lauseita, miten hassuja ne on. Että niin kuin näitä syntyy monta kertaa unissa sitten se loppusilaus tulee siihen ideaan, että mä saatan mennä ateljeeseen kello 7 aamulla ja mä teen alustavia hahmotelmia ja sitten mä otan päiväunnet joko siinä riippumatossa tai sitten sohvalla ja sitten ajatus tiivistyy siellä lisää ja myös sattumanvaraisissa unissa. Okei, mua itseänikin kiinnostaa myös tämä unimaailma ja näin, että sieltä saa näin paljon hienoja ideoita, että kannattaisi varmaan muidenkin vähän hyödyntää unimaailmaa. Ja nukkuminen on tärkeää, se on myös todettava. Nukkuminen on oikein rentoa. Ja voisi tämä niinku tavallaan täällä sanotaan, että kevennystä elämään. Ja kyllä se varmaan, jos oikein olen ymmärtänyt, olet sitä mieltä, että hauskuutta tarvitaan tähän kaiken tämän maailman keskelle, maailma, jossa tapahtuu paljon kaiken näköistä ikävää, niin sitä positiivisuutta, että jos mä oon oikein ymmärtänyt sun tämän asian, niin nimenomaan positiivisuutta tarvitaan, koska uutisissa suuri osa, niin kuin, mitä kerrotaan, on helposti kaikkea negatiivista ja dramaattista. Että me kaivataan niin kuin, hauskoja tilanteita ja mukavia asioita miettiä. Ja sitten tämä kirja on myös suunniteltu niin, että tämä ei ole yhtä tarinaa alusta loppuun asti, koska nykyään ihmiset on niin kiireisiä, niin he ei välttämättä ehdi lukea koko kirjaa, niin tämän voi avata mistä kohtaa tahansa, vaikka raitiovaunussa, ja lukea yhden aukeaman tarinan. Kyllä, kyllä. Onko sulla itsellä sitten muuta, niin kuin, mistä sä oot saanut innoitteita, jotain niin kuin esikuvia, taiteilijoita, jotka on inspiroinut sua tekemään? On taidetta. Siis ympäri maailmaa tietysti Potero, Dykes ja sitten Englannissa oli tämmöinen vanha rouva, mikä teki hauskoja maalauksia.
mä oon tietysti tykännyt kuvataiteesta ja sen takia mä oon alkanut sitä tekemään, mutta mä en olisi muuta jatkanut tekemistä, jos olisi jotkut muut alkanut tekemään hirveän paljon samankaltaista. Et se on pitänyt mut tässä tekemisen päällä, koska jotenkin tuntuu, että tälle tyylille on semmoinen tarve, koska ihan tämmöistä samankaltaista ei näy välttämättä missään. Täällä on myöskin monissa tauluissa mä oon huomannut, että tota niin, naiset kuvataan tällaisena tosi vahvoina ja isoina, että monissa tauluissa niin mies on paljon pienempi siinä, jos on joku pariskunta, ja että mies on paljon pienempi kuin se nainen. Onko tässä joku, että haluatko kuvata jotenkin naisen vahvuutta tai mistä tämä tulee tämmöinen? Mä haluan esittää naiset erittäin vahvoina ja tasapuolisina hahmoina ja monta kertaa vahvempina kuin miehet, ja jotenkin monta kertaa meidät miehet onkin kantanut elämässä eteenpäin just nimenomaan naiset. Kyllä, kyllä. Joo, Bruno Maximuksen hieno kirja, 100 hauskinta taulua, Dr. Smile. Haluatko sanoa vielä jotain kaikille täällä kuulijoille? No, mulla on tuolla oikealla puolella ikkunat vieressä tuommoinen yksi osasto, mihin tämä taulu tästä vierestä siirtyy. Ja sitten siellä on myös niinku tuommoisia irrallisia kortteja, eli siellä on noin 40 eri korttia. Ja sitten voi tulla kysymään näistä tauluista ja ideoista ja muista. Mä saatan myöhemminkin sitten joskus puoli kuuden aikaa tai jotain käydä vähän höpöttää tässä. Mutta ihan sieltä vaan niinku paikan päältä voi tulla kyselemään, jos haluaa lisää infoa. Ja onko niin, että onko sulla tulossa nyt jotain näyttelyä, onko sulla niinku tauluja, jos haluaisi ihmiset päästä näkemään, niin onko esimerkiksi Helsingissä nyt jossain paikka, missä nähdä sun tauluja? No, ensimmäinen Helsingissä on heinäkuussa Galleria Brondassa, siinä on semmoinen oma huone, missä on heinäkuun näyttely. Sitten on Töölössä elokuussa, elokuun taiteiden yönä. Pohjoisen Hesperien katu 7, siellä on tämmöinen grafiikkagalleria. Ja sitten Västeröissä, Ruotsissa ilmeisesti on tuossa heinä-elokuussa. Ja sitten mahdollisesti sovitaan tässä niin kuin nyt näyttelyä myös tuonne Etelä-Afrikkaan ja Espanjaan. Mutta niin nämä Helsingin tapahtumat on ihan tässä kulmilla. Ja Rosebudissa jatkuva näyttely. Ja Rosebudissa on jatkuva näyttely. Ja tietysti julkaisutapahtuma, mikä juuri oli tässä mietinnässä. Joo, eli mahtavat kirjajulkkaribileet on tulossa siis lähiaikoina Rosebudiin. Ja muutenkin kannattaa käydä siellä, se on ihan mielettömän upea kirja. Voisin sanoa ainakin niistä kirjakaupoista, missä mä oon ollut, niin Suomen paras kirjakauppa, sivullinen siinä Kaisaniemen kadulla. Että sinne tulossa, siellä siis Bruno Maximuksen tauluja pääsee katsomaan ihan livenä, ja siellä on julkaisuustilaisuus tulossa. Juuri näin. Ilmeisesti ihan lähiviikkoina. Oliko mitään tietoa, milloin se julkaisu ei vielä Hannukkaa. Se pitää varmaan sopia tässä. Ehkä myöhemmin tuossa. Rosebudin sivulta näkyy sitten julkaisupäivä. Tervetuloa kaikki paikalle. Okei, kiitos Bruno Maximus ja hyvää festivaalia. Kiitoksia samoin.